안녕하세요. 안녕하세요. 예, 안녕하세요. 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 Me istutaan tolleen. Wow. Pitäisikö me We ottaa take kengät? shoes off. 당황했어요. 아, 신발 지금- 벗고 올라가야 돼. 그러니까 이거 지금 좌식이라. Tänne puolelle. Mun pitää kestää ottaa nämä kengät pois. Epämukavaa istua. 그치, 불편하지. Jos on Kun sekin on vähän ongelmallista minulle. Onko se varma? Joo. Ja sit vaan ihan vaan tiiäks, jalkojen puoliin tai jotain. 나중에 이제 마스터 되면 다리 한쪽 올리고 이렇게 그렇지. 이렇게 여기 해가지고 이렇게 무릎 이렇게 해서 올리고 이렇게 먹어야지. 제일 편해. Mulla on niin kova nälkä. Tuntuu, että Freja on niin kaukana. Niin onkin. Te ootte koko ajan ollut kahdessa vierekkäin. Näin. Voitais me täällä puhua suomea vai? Joo. Mikä toi on? Jos keskellä. Se on niinku call-nappi. Sä painat sitä ja tähän pöytään tulee tiiäks tyyppi. No, haluatko painaa sitä? No, joo. Kusk? Joo. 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 Jänskää. Onko missä ravintolassa Suomessa tällaista? Mä en usko. 뭐 어떻게 주문해야 돼요? 핀란드 사람들 그런 것도 약간 부끄러움을 많이 타가지고 그냥 소리도 안 하고 그냥 이렇게 그러다가 하다가 못 먹고 가는 경우도 있나요? 눈 못 마주쳐서 한 시간, 2시간 기다렸다가 와주실 때까지. 저 호출벨 얼마나 너무 편해. 좋아요. 이거 최고의 발명품이야. 또 핀란드 사람들한테 너무 잘 어울리는 것 같아요. Onks tää kaikissa pöydissä? Joo on. Mut mistä ne tietää, että mihin pöytään? Numero. Nää on musta, että nää on numeroitu tuolla. Mutta jos kuuluu toi, niin kai siinä varmaan joku valovälkky. Ja musta niillä saattaa olla joku näyttö, jos lukee, että mistä pöydästä. Jo se, että täällä on tommonen nappi, tekee tästä tosi rikastuttavan kokemuksen. 안녕하세요. 안녕하세요. 네, 메뉴판이거든요. Ne? 예, 여기 보시면 이렇게 있어요. 예, Kamsamnida. Millä ruokaa täällä niin on? Tuossa on niinku nuudeleilla, jajangmyeon. Tuossa on jajangmyeon, joka on niinku... Tarkoittaako jajang niinku black beans? Musta et siis se on se niinku soos siinä. Mut otettiin me silleen, että niinku kaikki meistä ottaa omat. Joo, varmaan. Joo, varmaan. 근데 여기도 메뉴가 너무 많아서. 이거 어떻게 골라? Tiedätkö, Tiedäks? mikä on tangsujuk? Tässä on niinku puoliksi. Otetaan ainakin sitä. Joo. Se oli... Mut olisiko joku set, musta tuntuu, että joku set-menu olisi varmaan helpoin. 이제서야 정신을 그치, 차리네. 동계산 딱딱 해야 되거든. No on special set menu, special dishes. Koska tässä on Niin, yksi. että mä voisin kysyä niistä annoskoista. Kysy. Mikä onkaan broth? Det 이거 어떻게 이거요? 사이즈 아, 이제 스몰 사이즈. 제가 추천해 드릴까요? 네. 그러면 제가 볼 땐 요게 괜찮을 것 같은데. 요거 세트 메뉴. 네. 아, 예, 그러게 알겠습니다. Miten me otettiin? kaksi näitä. Kaksi tangsyuk, kaksi jajangmyeon ja kaksi champong. Joo. 이거 살치살 제일 좋아해요. 이거요? This is good. We should probably choose this one. 팥빙수 5개 주세요. 거의 인간 땡파고야. Jaas, selvä. Ja sit me pärjätään sillä. Mä oon vaihtanut. Tajutaan, että Twice. Mitä? Twice! Twice! 아 이거 뭐 사장님이 팬이신가? 그러네. Miten mä en huomannut Twicea, kun mä luin tähän? I'm like Titi. Just like Titi. 이상하게 Ja mä oon shake and shake. 식사 나왔습니다. 오, 맛있겠다. 짬뽕. 짜장은 비벼드릴까요? 네. 아니, 네, 제가 해드릴게요. Se näyttää meille example, että miten se tehdään. 저 불기 전에 빨리 먹어야 돼요, 비벼서. 아이고야. 이렇게 네. 이거 단무지하고 같이 드시면 네. 괜찮아요. 그렇지. 아이고 잘한다. 네. 잘했어. 네.
감사합니다. 엄청 신중하게 비비네. Kuinka sekaisin sen pitää olla? Mitä toi on toi? This is fried pork, and then this is a sauce over the pork or dip it in, koska Aha, se tietää okay. siitä. Joo. Tehän tiedätte, tiedätkö, sen väittelyn, että murot vai maito eka? Joo. Mun mielestä on hyvin väärin kaataa ensin maito. Kyllä, sama. Mäkin on murot ensin. Se Korean vastine tälle on niinku tää, että kaadetaanko me tää kastike näiden päälle vai dipataanko me sitä näihin, tiedätkö? Joo, ja mikä sun mielipide on? Musta on aika parempi dippaa. Miksi? Tell me. Koska sit noi niinku soukkaa, tiedätkö, jos sä kaadat sen tuohon päälle, niin sit ne menee niinku ihan siihen silleen niinku lötköksi. Tiedätkö? Joo. Mitä mieltä te ootte? Crispy. Niin. Mut Crispiness. sitten, jos sä dippaat ne, niin sit tänne jää sitä kasketta aika paljon. Sä et saa sitä siihen. Mut voiko siihen päälle kaataa, niin sinne silti jää siihen pohjalle kastiketta? Ja saattaa jäädä vielä enemmän kastiketta. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä, koska jos ton kaataa tohon päälle, niin ne on kaikki sit ihan sogit, tiiäks, sen jälkeen. Niin, ei oo crispy. Ei oo enää, ne on ensimmäiset pari on crispyä, sit ne muut on vaan... 자, 어떻게 제니 씨는 부먹이에요, 찍먹이에요? 전 무조건 찍먹. 무조건 부먹은 찍먹? 그냥 안 먹어요. 이건 진짜 룰에 어긋난 거예요. 선 넘은 거. 넘었어요. 선 넘었어. 근데 사실 이 탕수육은 복먹이에요. 네? 복먹. 복먹은 뭐야? 원래가 탕수육은 같이 소스랑 같이 볶아져서 나와야 진짜 맛있는 탕수육이에요. 원래 오리지널은 그거예요. 원래는 엄청 양념도 잘 배고 원래가 복먹으로 나오는 요리예요. 탕수육이 원래가. 그래서 저는 그래서 찍먹입니다. 찍먹입니다. 아 그래서 찍먹. 아 그래서 찍먹. 이렇게 길게 설명하시고. 그 저 소스 말고 그것도 맛있는데 간장에 고춧가루 해가지고. 나도 그게 맛있어. 그게 맛있죠. 담백해가지고. 오, 되게 죄송해요. 너무 화냈어요? 약간 꾸덕하게 만들어가지고 그래, 간장에 고춧가루. 그 조합이 제일 맛있어. 그거 튀김 찍어 진짜 맛있어요. 아 그것도 알려주고 싶다. Aletaanko syömään? Mä en tuomitse. Niin, syödään nyt. Pitäisikö meidän kokeilla syödä silleen samaan aikaan? Sit se voi dipata siinä lautasella. 3, 2, 1. Onko? Tää kastike on hyvä. Ja tää on... Makeeta. Joo, tää on kyllä hyvä. Saatiks mäkin? On pakko ottaa toiseen. Mikä se on suomeksi? Niin jos mä teen näin. Paitsi et... Mä tein sillä. Voidaan kokeilla vähän. 아유 잘 먹는다. Halutaan me kaikki maistaa tätä jajangmyeon myöskin Joo. samaan aikaan. Joo. Joo. Hop. Eiks ookin? Tää on tätä mun kielitaitoa. Mulla on hyvä sanastaa. Ja. Joo, okei. No niin. 3, 2, 1. Ja. Ja. 아 왜 같이 먹으려고 하는 거야 저렇게? 핀란드에서 일단 먹기 전에는 다 준비되는 거 기다리고 이제 끝날 때까지도 먼저 일어나면 안 되고 이거는 그냥 약간 암묵적인 업무적인 룰이죠. 이거 그냥 약간 서로에 대한 배려. 배려. 아이고 잘 어우 먹는다. 잘 먹는다. Niin on täällä. Tää on hyvä. Okei. Olet valmiit? Joo, okei. 3, 2, 1. 이거 너무 좋아요. 너무 맛있어요. Eiks niiden polvet kuole? Kuolee. Kuolee. Siksi mä en istu niiden päällä. Sä pystyt ojentoon ne varmaan tonne. 아니 제인처럼 무릎 꿇고 먹어. 짜장면을 먹어라. 불편할까 봐. Ai niin, minkä kautta tätä piti syödä? Pitikö noit vihanneksia laittaa, kun ne tuli ainakin noiden vihannesten kanssa? Halutaan me kysyä. Pitikö noit vihanneksia? Niin joo, se on pakko olla.
Vai mitä mieltä sä oot? Haluatteko te kysyä? Tehdään virhe. Tämä on tää suomalainen introverttisuus. Mut kans turhaan, se on niinku yksi kysymys. Tää. Suomessahan on se yleinen sääntö, että ainakin 9 kysymyksen lista ennen kuin voi kysyä mitään. 9개까지 모아야지 이제 할 수 있는 거야. 어차피 사람을 부를 때 한 질문 때문에만 부르면 이 사람이 얼마나 귀찮아 할까봐 이거는 궁금한 거는 다 모아서 한 방에 물어봐야 그걸 이제 예의 있다고. 야 배려심이 대단하다. Mut kans turhaan, se on niinku yksi kysymys. Ja se on vähän ärsyttävää häiritä. Se on vähän ärsyttävää häiritä. Tiedätkö, jos me tarvitaan lisää kysymyksiä, että me voidaan kysyä tuo yksi kysymys, niin pitää kysyä, että kuka on sen Twice bias. Niin voidaan mennä lisää asioita. Mikä tää on sitten Twice bias ja sitten 3 lisää tuollaista lautasta. 트와이스 최애를 왜 물어봐? 춘장 물어보려고 정말 트와이스 최애까지 물어. Mä voin kysyä korjaaksi. Voitko? Minkä? Iga Mijejo. Miejo. Moejo. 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 Niin just, joo. Ja sit huolehditaan silloin vai tästä? Okei, no niin, puhumiseen, Okei, koska 됐어, mä- 모았어. mun introverttisuus. 여기 질문 있어요. Iga Moejo. 아, 요거는 이제 춘장이라고 식사하실 때는 요거 양파하고 단무지하고 요거 찍어 드시라고. 예, 요건 드리는 거예요. 이거 3개 더 주세요. 아, 3개 더 드릴까요? 예. 그리고 예. Twice 최애 누구예요? 아. 옛날부터 나연 좋아했어. 나연. 나연. 예. 아, 네. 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 고맙습니다. 예. 네, 감사합니다. Kaikki korealaiset on niin mukavia. Okei. No niin, ootteko te sitä keittää? Ai niin oot. Sitä keittää? Ai niin oot. Oh my god, tää on varmaan kaikki sogia nyt. Joo, kysy, joo. Tai... No en mä kyllä. 야, 저 짬뽕 어떻게 해? 그러게 짬뽕 지금 손도 안 댔는데. Jotenkin mä mietin, kannattaako. Näin se toimii noin puolella. Okei, no niin. Ja sit voiko sä kaataa? Mä en uskalla. Joo, mä. Okei, nyt kiitos. Ai niin, me pitää vaan. No, okei, meni. 아, 오스카는 못 참네. Syödäänkö me noita vai syödään me niinku... Otetaan me tälleen, että me 2 eka ja sitten noi, koska noi nyt vähän... Tää on vähän niinku pikkuspice, tosi pieni. Tää on tosi hyvää. Niin. Niin on. Let's go. Yhteen nyt. Rauhallisesti. Kaikki nämä ruoat on täällä hyviä. Mä en ymmärrä miksi. Mä... 친구들이 모든 메뉴에 거부감이 없어서 너무 다행이에요. 그러니까 다 잘 먹어. Oot maistanut vielä? Miettikää, että Suomessa varmaan olisi suositeltu yksi tämmönen set course menu. Joo. Ja se olisi maksanut 30 yksistään. Niin olis. Onneksi Koreassa ruoka on niin budjettiystävällistä. Niin onkin, totta. Se silleen niinku ne... kuinka paljon sitä ruokaa tulee siihen rahan määrä? Kun se oli 22 000, 44 000. Niin. Toi on niin halpaa. Jep. Tää olisi pelkästään 30 euroa. Niin, jep. 한우를 먹고 와서 더 저렴하게 느껴지는 걸 수도 있어. 왜냐면 첫 번째 식사가 기준인데. 세게 맞았어. Juodaan näin ja sitten mennään maksaa. Onpa pienet pillit. 아, 저만한 디저트가 없죠. Vähän sunnistaa.